kanssa, mutta samalla kun tehdään viimeisiä Niin. virityksiä, niin mä voisin tässä toivotella teitä tervetulleeksi tähän Okei. Poluttamon oma Eli digipolku oppimiseen hankkeen webinaariin. Eli minä olen Niina Kesämaa Suomen e-oppimiskeskus ry:stä ja vastaan tässä tänään tämän webinaarin teknisistä kiemuroista. Ja Suomen e-oppimiskeskus ry toimii Poluttamo-hankkeessa koordinaattorina ja lisäksi mukana on 7 muuta organisaatiota. Tänään päästään sitten kuulemaan, minkälaisten teemojen ympärillä Poluttamossa on työskennelty Hämeen ammattikorkeakoulun puolella. Ja HAMKista meillä on mukana Merja Saarela ja Tarja-Leena Tuukkanen kertomassa, miten erilaista oppimista ja osaamisen osoittamista voidaan tukea multimodaalisuuden avulla sekä kuinka multimodaalisuutta voidaan hyödyntää aineiston saavutettavuuden parantamisessa ja esittämisen rikastamiseksi. Lisäksi saadaan kuulla, mitä apua teknologia tuo osaamisen dokumentointiin ja näyttämiseen. Ja tosiaan tuossa esitysten aikana voitte hyödyntää tuota keskustelukenttää ja esittää sen kautta kysymyksiä. Okei, kiitoksia. Toivottavasti ääni kuuluu sinne. Tosiaan, minä tulen Hämeen ammattikorkeakoulusta ja sieltä älykkäät palvelut tutkimusyksiköstä. Ja mun aluetta on moniaistisuus ja avustava teknologia. Ja siinä puitteissa tämä Poluttamo-hanke on ollut meille hyvin tärkeä tällainen, missä on rakennettu itse asiassa sitä jatkumoa, mille tilanne näyttää toisella asteella, kun tullaan korkea-astealle, ja onko siinä niin kuin mahdollisuutta niin kuin jotenkin hyödyntää sitä e-portfolioiden maailmaa tämän osaamisen näkyville tuomisessa. Se on ollut se, tavallaan se lähtökohta, mutta tämä tie on ollut rikas ja tuonut monenlaisia asioita mukana. Ja tänään me esitellään aika paljon sitä. Me on jaettu tämä sillä tavalla kolmeen, ikään kuin voisiko sanoa osuuteen sillä tavalla, että mä kerron ensin näistä taustoista ja multimodaalisuudesta. Ja sitten keskimmäiseen osaan liittyy, että tutkitaan vähän noita multimodaalisia työkaluja, mitä kaikkea siihen löytyy. Ja sitten vielä lopuksi otetaan esimerkkinä juuri sitten noista portfolioista, että miten se portfolioissa voidaan sitten hyödyntää näitä multimodaalisia ominaisuuksia. Okei, eli täältä lähdetään, ja tuossa on tuo Poluttamo-hanke ja tosiaan webinaari, ja tavoitteena valottaa näitä multimodaalisuuden ja oppimisen välisiä yhteyksiä. Mahdollisuuksia omien potentiaalien hyödyntämiseen ja sitten siihen kehittymiseen, toisaalta sitten sen osaamisen näkyväksi tekemiseen, ja saavutettavien oppimateriaalien, oppimiskokemusten, oppimisympäristöjen kehittämiseen. Taustalla täällä sitten tietystikin tähän multimodaalisuuteen. Multimodaalisuus tarkoittaa suomeksi niin kuin monimuotoisuutta. Ja tässä tapauksessa puhutaan informaation monimuotoisuudesta ja sen käytettävyydestä. Ja teemana nämä liittyy hyvin vahvasti tämmöiseen saavutettavuus. Ennen puhuttiin esteettömyydestä, nyt puhutaan esteettömästä saavutettavuudesta tai pelkästään saavutettavuudesta. Ja nyt tässä meidän tapauksessa nimenomaan koulutuksen saavutettavuus on se tärkeä asia. Tämä liittyy yhtä lailla kyllä myös muuhunkin kaikkiin julkisiin palveluihin ja niiden saavutettavuuteen. Lähtökohtana sitten lisäksi on tällainen, että aikaisemmin me suunniteltiin opetusta ja kaikkea muuta mahdollista ajatellen sellaista keskiverto-opiskelijaa. Ja nyt todellisuus kuitenkin on sitä, että sellaista keskiverto-opiskelijaa ei ole olemassakaan, vaan meillä on aina erilaisia opiskelijoita, joilla on erilainen kirjo, ominaisuuksia, vahvuuksia, älykkyyttä, unelmia, oppimistarpeita.
Ja siksi sitä tavallaan lavennetaan sitä keskiverto-opiskelijalle suunniteltua oppimismaailmaa laveammaksi. Ja tällainen termi kuin Universal Design for Learning, eli kaikille suunniteltu opetus, on se, joka oleellisesti liittyy tähän, mistä nyt puhutaan. Aikaisemmin puhuttiin hyvin paljon sellaisesta, että erityisopetuksesta ja erilaisille oppilaille suunnitellusta opetuksesta. Mutta nyt tavallaan maailma on muuttumassa siihen suuntaan, että me kaikki ajatellaan, siis itse asiassa me kaikki ollaan kombinaatio erilaisia ominaisuuksia. Eli silloin sitä käsitystä pitää laventaa niin, että se kattaa mahdollisimman suuren osan erilaisuutta. Ja siitä on kysymys tässä Universal Design for Learning -näkökulmasta. Me muutetaan keskiverto-opiskelijoille suunnitellusta opetuksesta tällainen kaikille suunniteltuun opetukseen. Ja fantastista tässä ajassa on tietenkin sitten se, että opetusteknologia tarjoaa valtavat mahdollisuudet tällä hetkellä sille, että miten me voidaan sitä toteuttaa. Ja taustalla täällä on sitten useampiakin lakeja. Oikeastaan kaikki liittyy tämmöiseen Unescon päivittämiin säädöksiin siitä, että minkälainen tavalla olisi se hyvä maailma. Mutta sitten kun tullaan vähän tänne alemmas, niin sekä Euroopan tasolla että meidän Suomen tasolla on omia lakeja, jotka tällä hetkellä kaikkia niitä, jotka tarjoaa tämmöisiä julkisia palveluita, kuten koulutusta, niin koskettaa nimenomaan tämän saavutettavuuden osalta. Eli EU:n asetus julkisten palveluiden verkkosivustojen, mobiilisovellusten, ladattavien dokumenttien, intra- ja extranetin saavutettavuudesta on ihan juuri hiljattain astunut voimaan. Ja se tarkoittaa sitä, että kun palvelut on rakennettu verkon varaan digitaalisiksi, niin niiden pitää olla sellaisia, että kaikki ihmiset pääsee niistä perille. Eli se tarkoittaa sitä, että digitaalisia ratkaisuja täytyy kehittää sellaisia, jotka ovat helppokäyttöisiä, ja että puuttuupa näköä, kuulua, mitä tahansa, niin ne aina toimii. Jos sokea henkilö esimerkiksi käyttää ruudun lukijaa, niin ne sivut pitää olla siten rakennettua, että hän pystyy helposti siellä toimimaan. Sitten yhdenvertaisuuslaki astui voimaan 2015 vuoden alusta, ja se täällä Suomen tasolla tarkoittaa sitä, että täytyy tämmöisiä kohtuullisia mukautuksia tehdä oppilaille, joilla on erilaisia oppimisen haasteita. Ja noista voitte katsoa, noista linkeistä mennä enemmän tutkimaan sitä sisältöä. Siis mä oon Tuukkasen Tarja-Leena Hämeen ammattikorkeakoulusta ja Merjan kollega. Ja tietysti jos katsotaan tuolta meidän osallistujia, niin Merjahan ei ole listoilla, eli hän on nähtävästi kaatunut nyt ihan täysin koneensa kanssa ja yhteydet mennyt poikki. Siis on älykkäistä palveluista ja Merjan kanssa työstetty Matekissa paljon asioita, jotka liittyy saavutettavuuteen, ja katsotaan vähän myöhemminkin sitten, että missä hankkeissa ja projekteissa ollaan oltu ja mihin tullaan sitten nyt jatkossakin tullaan niin kuin menemään eteenpäin. Saattaa olla joillekin teille jo tuttu tämmöinen infograafi, mitä ollaan monessakin paikassa esitelty, ja esittelen sitä nyt taas uudestaan, koska tämä liittyy juuri siihen, tai kuinka paljon meillä on olemassa erilaisia lukuisia työkaluja, joilla sitä multimodaalisuutta, mistä äsken Merja kertoi, niin mahdollistetaan. Ja näitä työkaluja tulee niin kuin koko ajan lisää ja enemmän. Ja täytyy sanoa, että tuolla IOSin puolella nämä työkalut, mitä ollaan nyt tutkittu ja kokeiltu, niin ne on niin kuin, tuntuu, että ne on niin kuin toimii kaikista parhaiten.
Ja jos katsotaan tuota jakoa, millä lailla me ollaan sitten nyt sitä näitä työkaluja niin kuin jaoteltu ja mietitty ja pohdittu, on se, että miten niin kuin me opiskelijat ja me itse pystytään niin kuin tuottamaan puhetta tekstiksi tai sitten toisinpäin, että tekstiä voidaan muuttaa puheeksi. Ja aina otan itseni esimerkkinä tästä puheen tuottamisen tekstiksi. Itse olen enemmän tämmöinen niin kuin sanavirtuaali kuin se, että tekstin kirjoittaja, ja sen takia käytän hyvin paljon esimerkiksi iOSin puolella muistiinpanot sovellusta Apsia, joka tulee automaattisesti mukana, jonka avulla pystytään puhumaan ja tai siis kirjoittamaan, siis puhumaan ja sitten muistiinpanossa saadaan ne kirjoitukset automaattisesti. Toimii yllättävän hyvin, eli puheen tunnistus on lisääntynyt todella paljon. Niin kuin todella paljon nykyaikana. Sitten sieltä löytyy muitakin appseja, joita teidän kannattaa kokeilla sitten itse, miten ne toimii, ja ehdottaa opiskelijoille, varsinkin jos on jotain lukivaikeuksisia tai opiskelijoita tai vastaavia, niin heille, että miten he pystyy sitten niin kuin sitä omaa opiskelua niin kuin helpottamaan. Mä näytän kohta myös muitakin työkaluja, mitä esimerkiksi Microsoftin puolelta voi käyttää. Samoin sitten tuolla Googlen puolella. Mutta tuolla on linkki. Se löytyy meidän avustavan teknologian sivuilta. Kaikki materiaali, mikä siellä on, niin vapaasti käytettävissä ja vapaasti jaettavissa. Eli on CC-lisenssin alla. Nykyään enemmän ja enemmän me jokainen huomaatte sen, että tehdään videoita ja videoiden määrä lisääntyy huomattavasti, oli se sitten flipped learningia tai sitten mitä tahansa. Ja pikkasen tuosta tekstityksestä, joka sitten liittyy niin kuin multimodaalisuuteen, tai oikeastaan video liittyy multimodaalisuuteen, ja se tekstitys liittyy sitten saavutettavuuteen. Eli tuossa Meri jo puhui noista laista ja ynnä muista, mikä niin kuin pakottaa meitä toimimaan vähän eri tavalla. Ja ketkä sitten, niin kuin pidettiin Meren kanssa tuossa muutama kuukausi sitten tämmöinen videotyöpaja tai oikeastaan tekstitystyöpaja, jossa käytiin läpi sitä, että miten videoita voidaan tekstittää. Ja siinä samassa yhteydessä puhuttiin juuri, että ketkä tästä videon tekstittämisestä hyötyy. No, tuossa ensimmäisenä on tietysti selkeä se, että kun on kuulovammainen henkilö, oli sitten opiskelija tai henkilökunnan edustaja tai kuka tahansa, niin se liikkuvan kuvan tekstitys on ensisijainen asia. Sitten meillä on myös ikääntyneitä henkilöitä, joilla se kuulo on heikentynyt. Tai meillä on lukemaan opettelevia lapsia. Ja sitten meillä on myös maahanmuuttajataustaisia henkilöitä, jotka oppii lukemaan ja puhumaan suomea. Mutta sitten meillä esimerkiksi meillä HAMKissa on paljon kansainvälisiä opiskelijoita, joiden äidinkieli ei ole englanti, niin mä itse ajattelen sitä, että meidän olisi tärkeää viedä sitä tekstitystä meidän kaikkiin videoihin, myös englanninkielistä tekstitystä englanninkielisiin videoihin, jolloin sitten meidän kansainväliset opiskelijat, KV-opiskelijat, niin se auttaisi sitä siinä heidän oppimisessaan. Ihan jo sen takia, että meidän opettajat eivät ole natiivi englannin puhujia, niin hyvin tärkeä ne välttämättä se lausuminen ei ole sitä, jota sitten taas ei natiivi henkilö ymmärtää. No sitten meillä on tietysti näitä tekstitykseen liittyviä, on satunnaisia elokuvan katsojia, tai aika usein on se tilanne meillä, että on ympäristö, jossa me emme pysty sitä ääntä käyttämään. Toki meillä on headsettejä, pystytään ja niiden kautta kuuntelemaan, mutta monta kertaa itse esimerkiksi mielelläni katson jotain ohjetta tai jotakin, niin sellaisesta videosta, jossa on tekstitys. Ja jos katsotte Microsoftin näitä ohjevideoita tai ohjeita, niin ne on todella hyviä nykyään. Sieltä löytyy yleensä kolmenlaista erilaista ohjetta. Siellä on siis tämmöistä, sanon aina temppulistoista puhun, eli siellä on 1, 2, 3, teen näin, tai sitten siellä on eli tämmöisenä selkokielenä kerrottuja asioita, tai sitten siellä on vähän pitemmästi kerrottuja, ja sitten videot, jotka on aina tekstitettyjä. Ja tämä on sellainen asia, joka tulee meillä niin kuin lisäämään, tai siis
tulee totta kai myös meidän sitä työtä vähän lisäämään, koska meillä HAMKissakin videot ensi syksystä alkaen niin pyritään aina tekstittämään. No sitten se, että millä sitten noita, sitä tekstitystä sitten voidaan tehdä, niin tuossa nyt on pari esimerkkiä siihen meidän multimuraaliseen materiaaliin, millä sitä tekstitystä voidaan saada juuri videoon, niin tietysti YouTube on meille kaikille tuttu. Tuossa on linkki ohjeeseen, että miten se YouTuben tekstitys tehdään. Ja toinen on sitten tällainen kuin Screencast-O-Matic. Ja mikä sen Screencast-O-Maticin hyvä puoli on siinä, tuossa näette kuvaa tämmöisestä videosta, jonka olen tekstittänyt, liittyy juuri näihin videon tekstityksiin, eli ohjeisiin. Ja oli YouTuben ohje. Hyvä puoli on siinä se, että siellä Screencast-O-Maticista löytyy tämmöinen automaattinen tekstitysominaisuus, eli se ymmärtää myös suomea. Eli tämä meidän pieni kielialue on ongelma, eli paljon on erilaisia sovelluksia, appseja tähän olemassa, mutta jos me haluamme tekstityksen suomen kielellä, niin niitäpä ei olekaan sitten enää paljon. Eli Screencast-O-Matic mahdollistaa tämän. Eli se puheentunnistuksen avulla tunnistaa sitä puhetta ja muuttaa sen tekstiksi. Täytyy sanoa, että aika paljon siellä joutuu korjauksia tekemään riippuen siitä, että kuinka paljon toistaa määrättyjä sanoja tai miten hyvä äänenlaatu on kyseessä, miten nopeasti puhutte. Niillä on paljon merkitystä siitä, että kuinka paljon joutuu sitä tekstiä muokkaamaan. No, joissakin tilanteissa sitten on sellainen, että meillä on niin kuin valmis video ja meidän täytyy saada sitten se video tekstitettyä, niin yksi keino sitten taas Googlen puolella on käyttää siellä tällaista työkalua, joka löytyy tuolta Google Docin puolelta. Sieltä työkalujen alta löytyy tällainen kuin puhekirjoitus. Ja tässä nyt on sitten kuva ihan siitä, että miten me tällaisen virtuaalikaapelin avulla pystytään siirtämään tästä YouTube-videosta ääni sinne Google Docsin puolelle ja hyödyntämään sitä puhekirjoitusta. Jos joku teistä on siitä kiinnostunut, niin mä voin laittaa vielä tuohon sitä linkkiä siitä, että mikä se virtuaalikaapeli on ja mistä se löytyy. Itse asiassa voisin laittaa sen linkin tuohon heti saman tien, niin ettei se unohdu, jos joku on tällaisesta kiinnostunut. Eli siis toisin sanoen, jos on olemassa jo videoita ja niitä pitäisi jollain saada nopeasti tai täytyisi saada tekstitettyä, niin tuo virtuaalikaapeli auttaa siinä. Siinä, että se saadaan se ääni mahdollisimman hyvin siirtymään sinne Google Docsin puolelle. Tuossa on esimerkki kokeilusta, mitä olen tehnyt, ja siellä on useita kieliä, mitä voi käyttää siellä Google Docsin puolella. Eli täytyy vaan sitten muuttaa se puhekirjoituksen puolella, vaihtaa se kieli oikeaksi. Eli siinä on sekä suomea että englantia, mitä olen käyttänyt. Ja sitten jos olette Macin käyttäjiä, niin Macista ensimmäisenähän mä olen tiennyt tämän asian jo, että Macin puolella tämähän toimii tällaisen SoundLowerin kautta, ja sitten rupesin hakemaan, että no mikä sinne sitten meidän Microsoftin puolelle löytyisi sama työkalu. Eli ei tarvitse kaikkia kirjoittaa, mitä siinä videossa on puhuttuna. No sitten, mitä vielä niin kuin tähän tekstitykseen liittyy tai niin kuin puheentunnistukseen liittyy, on Microsoftilta tällainen työkalu kuin Translator. Ja tässä on nyt yksi esimerkki vaan siitä, miten testasin sen toimivuutta. Tämän ajatuksena on se, että asennetaan PowerPointiin tämmöinen lisäosa. Tuosta alhaalta löytyy linkki siihen, mistä lisäosa löytyy ja mitä tuo translatori tarkoittaa. Siellä on hyviä videoita, mutta idea on se, että tässä esimerkissä minulla on siis PowerPoint-esitys päällä ja sen jälkeen olen laittanut sen
tämän translatorin tekstitystyökalun päälle, ja kun puhun, niin samanaikaisesti tämä työkalu muuttaa puheen tekstiksi. No, tässä on taas sama juttu, miten lausutaan, miten nopeasti puhutaan, miten hyvälaatuinen ääni on, niin sitä paremmin myös se tekstitys toimii. Mutta tässä on se hyvä puoli, että jos ajatellaan, että meillä olisi vaikkapa, tai siis meidän opiskelijat, olisi sitten kiinankielisiä tai minkäkielisiä tahansa, niin he pystyivät lataamaan omalle puhelimelleen appsin, ja he saavat sitten sillä omalle äidinkielelleen käännöksen siitä tekstistä, mitä me puhumme. Otetaan esimerkkinä BET-messulla Lontoossa, niin Microsoftin esityksessä, niin siellä tuli koko ajan tämä englanninkielinen tekstitys, näkyi siellä isoilla ruuduilla, ja samanaikaisesti mä olin asentanut itselleni tämän Translator-appsin, ja katsoin samalla, että miten se käännös suomen kielelle toimii, ja kyllä se oli ihan ymmärrettävää. Ja siellä on paljon eri kieliä, mitä pystyy käyttämään. Näinpä ei toimi vielä, että suomen kieltä tekstitetään tai suomen kieltä käännetään johonkin toiseen kieleen. Eli se varmaan on tulossa, mutta taas tämä meidän pieni kielialue niin vaikuttaa tähän. Kokeilin myös sitä, että puhun englannin kielellä ja sitten käännös espanjaksi, mutta kun en osaa espanjaa, niin en tiedä, miten hyvin se käännös siinä oikein sujui. Mutta ihan vinkkinä teille, eli tätä varmaan Microsoft vie tosi paljon eteenpäin, eli tämän tyyppisiä, jotka liittyy taas siihen tekstitykseen. Tekstityksien videoihin. Ja sieltä translatorin puolelta löytyy myös paljon muitakin työkaluja. Ja jos teillä on kysyttävää, niin pyytäkää ääntä tai laittakaa tuonne chattiin kysymyksiä. Eli nämä kaikki äsken tosiaan liittyy siihen, että miten me saadaan sitä tekstitystä niihin videoihin tai saadaan tekstitystä PowerPointteihin, että me niitä meidän opiskelijoita voidaan auttaa siinä oppimisessa. Ja liittyy kaikki tähän multimodaalisuuteen. No sitten vielä noista työkaluista. Voi olla, että teille joillekin on jo tuttu, mutta siis kerron, kun olen huomannut, että se ei ole kauhean monelle, on se, että O365-palveluissa nykyään löytyy täältä Word Onlinein ja sitten OneNote Onlinein puolelta tämmöinen syventävä lukuohjelma. Se löytyy tuolta View- tai näytävalikon kautta. Ja mitä se sitten mahdollistaa meidän opiskelijoille siinä oppimisessa tai kelle tahansa, niin olemme aikuisia tai emme ole opiskelemassa tai missä tahansa muualla, on se, että me pystytään kuuntelemaan se Word-teksti. Eli kun äsken oli sitä tekstistä puheeksi, tai no, meillä oli äsken no, puheesta tekstiksi, niin nyt sitten on se, että meillä on teksti ja me halutaan kuunnella se. Eli jos on lukivaikeuksisia opiskelijoita vaikka, niin voi olla, että tämä saattaisi olla heille sitten se, että esimerkiksi vaikka käyvät läpi sen oman oppimistehtävän ja tarkistavat, että onko siellä miten kirjoitusvirheitä. Tai että se, että meidän jotkut opettajat sanoo, että on ja olisi ihan hyvä välillä kuunnella oma teksti, että miltä se kuulostaa, onko se ymmärrettävää. Tai mihin tahansa muuhun oppimiseen, niin tämä syventävä lukuohjelma auttaa siihen. Siellä on myös sitä, että jos on lukivaikeus, niin pystyy saamaan sen lukiviivaimen ja suurentamaan tekstiä, muuttamaan kontrasteja, jos on kontrastien kanssa ongelmia. Eli jos tuo mustavalkoisuus on aiheuttaa vaikkapa päänsärkyä tai jotain vastaavaa, niin sieltä löytyy hyviä työkaluja. Ja Niina laittokin tuolla äsken tuon Learning Tools. Eli Learning Toolsia hakemalla niin löytyy paljon vinkkejä siihen. Ja tämä tosiaan löytyy myös sieltä OneNotein puolelta. Ja onlinein puolella ei löydy näistä meidän, siis tästä perustyöpöytäversiosta, niitä ei löydy. Ja nämä varmaan koko ajan lisääntyy. Ja tämä esimerkiksi siellä BET-messuilla Lontoossa niin oli yhtenä Microsoftin isoimmista asioista, mitä he toivat esille, juuri nämä erilaiset oppimista tukevat työkalut.
Eli äsken oli niitä siis työkaluja, joita tulee koko ajan lisää ja jotka niin kuin auttaa meitä. Tietysti se, että pitäisi olla aikaa niitä tutkia ja hakea niitä, että mitkä niin kuin soveltuu mihinkin tarkoituksiin ja miten hyvin ne toimii, koska on työkaluja, jotka ei toimi ja sitten on työkaluja, jotka toimii. Ja muutama sana sitten e-portfolioista ja miten niin kuin HAMKissa esimerkiksi nyt ollaan tätä e-portfolio-asiaa viety eteenpäin. Ja HAMKin strategiassa 2020, niin siellä löysyy tämmöinen lausuma, että toteutusmalleissa yhteistä on digitaaliseen portfolioon perustuva monimuotoinen arviointi ja vahva virtuaalikampuksen hyödyntäminen. Eli se nousee sieltä meidän strategiasta ja se tarkoittaa sitä, että sitä asiaa meidän täytyy viedä eteenpäin. No missä me ollaan sitä onneksi pystytty niin kuin viemään on Polttoma-hanke, minkä webinaarissa tälläkin hetkellä ollaan. Sitten on tämmöinen Empowerment e-portfolio process, tämmöinen EPU-hanke. Siitäkin löytyy toi web-osoite, voitte käydä sitä katsomassa. ORA on hyvin tärkeänä asiana ollut meillä, eli osaaminen ratkaisee -hankkeen avulla me pystyttiin juuri tekemään näitä infograafeja ja viemään sitä saavutettavuusasiaa edes pienen verran tuolla meidän opettajille ja opiskelijoille. Sitten on olemassa erilaisia koulutuksen yksiköiden sisäisiä hankkeita. Esimerkiksi biotaloudessa on paljon. He ovat rakentaneet oman Moodle-ympäristön, jossa käydään sitä portfolioa, miten portfolioita kannattaa lähteä liikkeelle ja niin edespäin. Ja sitten uutena on Digikampus-hanke, joka on siis alkaa nyt tuossa syksyllä. Tuossa on sivu sinne, eli Itä-Suomen yliopiston koordinoima hanke, jossa HAMKki on mukana viemässä erityisesti tätä saavutettavuusasiaa eteenpäin, eli meidän oppimisympäristöjen ja verkkosivujen saavutettavuutta. Merja tuli paikalle. Kuuletkohan Merja meitä? No, hän varmaan hikki. Joo, nyt mä kuulen, sori, mä oon tipahtanut, mutta jatka Tarja-Leena, niin katsotaan sitten tuolla vähän myöhemmin, että täytyy selvittää, missä saakka mä tipahin pois. Mutta niin, että kauanko puhuit yksin? Joo, jatketaan. Eli tämä on siis sitä, että se lähtee strategiasta ja sitten meillä on erilaisia hankkeita ja muita, missä ollaan e-portfoliota voitu viedä eteenpäin. No, tässä on sitten se kuva, miten HAMKissa kun meillä on ollut erilaisia työpajoja, missä sitten sitä asiaa opiskelijoiden kanssa keskustellaan ja mietitään ja pohditaan, niin tämä kuvaa siitä, miten me ollaan sitä viety eteenpäin. Eli se lähtee siis siitä, että ensimmäisenä vuotena opiskelijat käynnistää sitä portfoliotyöskentelyä ja saavat ymmärrystä siitä, että minkälaisia asioita he siihen portfolioon rupeavat koostamaan, mitä se voi olla. Ja yleensäkin se, että osaavat sitten koostaa sitä materiaalia ja tallentaa sitä materiaalia sekä kuvana että videona myös, eikä pelkästään tekstinä, tehdä kiteytyksiä ja niin edespäin. Sitten toinen ja kolmas vuosi on sitä väliportfolion koontia, esittelyä ja palautetta. Ja sitten siinä vaiheessa, kun ovat sitten valmistumassa, niin on sitten näyteportfolion kokoamista ja esittelyä. Ja koko ajan se on sitä oman osaamisen tunnistamista ja kehittämistä ja näkyväksi tekemistä. Ja meillä on myös mahdollista tehdä portfolio-opinnäytetyönä. Ja siitä yksi opinnäytetyö on jo olemassa. Ja se koostuu niin kuin tämmöisestä kirjallisesta osuudesta ja sitten kyvyt.fi-palveluun opiskelija teki sitten portfolio, joka sitten oli tietenkin hyvin erilainen johtuen siitä, että hän pystyi käyttämään sitten siellä kuvaa eri tavalla ja videoita eri tavalla ja tuomaan eri tavalla sitä hänen osaamistaan. Ja hän sitten sai heti työpaikankin saman tien. Hän on Merjan noita opiskelijoita tuolta Riihimäeltä. No, sitten tehtiin kysely meidän hyvinvointiosaamisen yksikön opiskelijoille, sosiaali- ja terveysopiskelijoille, ja siitä, että minkälaista tukea he tarvitsevat tuossa portfolion rakentamisessa. Ja siellä niin kuin suurimpana tuli
tai ei nyt suurempana, mutta melkein suurempana on sisällöllisesti oman osaamisen näkyväksi. Eli mitä ihmettä siihen portfolioon laitetaan. Ja siitä pidettiin työpaja, samoin kuin pidettiin, siis työpaja pidettiin siitä, että mitä, miten ja milloin, mistä aloitetaan liikkeelle ja niin edespäin. Ja sen jälkeen sitten tuli näistä muista kokonaisuuksista, pidettiin työpajoja. Siellä oli esimerkiksi kyyt.fi, mutta tärkeimpänä oikeastaan oli nämä muut visuaaliset työkalut, esimerkiksi Canva.com, miten sitä voidaan hyödyntää portfolion rakentamisessa, miten erilaisia blogipalveluja tai web-sivuipalveluja, kun esimerkiksi Wix.com, miten sitä voidaan hyödyntää, ja niitä valmiita templateja, joita on aivan hirveästi ja tosi upeita, helppoja työkaluja, mitä pystyy hyödyntämään. Ja sitten tietysti nyt viimeisenä meillä oli LinkedIn ja osaamispassi, eli miten osaamista voidaan LinkedInin kautta tuoda näkyväksi. Eli tämän kyselyn perusteella rakennettiin sitten opiskelijoille näitä työpajoja. No sitten Merja, sä voisit kertoa vaikka tästä Koiviston Tarun yhteenvedosta liittyen portfolioon. Joo, eli kun tuolla mun osuessa olisi tavallaan näkynyt se, että millä tavalla tosiaan se kaikista vaikeasta vaikeimmillekin, kun opetetaan näitä sellaisia työkaluja, jotka sisältää näitä multimodaalisia ominaisuuksia, niin mikä on lopputulos? Ja yhden lukukauden aikana, niin mitä kaikkea asioita siellä opittiin, mutta tämä portfolio oli se tärkeä asia, että missä osoittaa niin kuin sitä osaamista siinä tapauksessa, kun tosiaan tämä tekstin tuottaminen ja myöskin tekstin lukeminen on haasteellista. Niin tässä on muutamia asioita, joita sellaiselle, se näitä sähköisiä työkaluja e-portfolioille löytyy aika paljon. Niin mitä pitäisi olla, mitkä on tavallaan niitä parhaita ominaisuuksia, että Taru oli mun opiskelijana ja kokosi sitten näiden havaintojensa pohjalta ne ominaisuudet, ja tässä on nimenomaan sitten myöskin haastateltu opiskelijoita. Niin ensinnäkin se, että sen portfolion pitää olla tällainen helppokäyttöinen, ettei tarvita mitään kirjautumista. Ja sitten se linkitys YouTubeen, eli silloin kun tuotetaan niitä sitten tämmöisiä videoina, esimerkiksi sitä osaamisen dokumentointia, niin sinne pitää päästä helposti. Sen pitää aueta helposti eri laitteilla. Ja tämä tuli myöskin työnantajilta, kun tässä nämä opiskelijat meni työharjoitteluun, niin myös työnantajat kertoi aivan tästä samasta asiasta, että sinne pitää päästä helposti. Sitten YouTubeen kytkettynä niin lyhyet ytimekkäät videot, sitten tuo mahdollisuus kytkeä ne sinne, laittaa sinne Instagramiin, ja se visuaalisesti, että niistä voidaan tehdä mielenkiintoisia helpolla tavalla. Sitten tämä asiakkaan kohtaaminen, eli sanotaan, että se sovellus, mitä ikinä käytetäänkin, niin sen pitäisi olla sellainen, että oikeasti sen ymmärtää helposti. Eli kuka sitä rupeaa käyttämään, niin pystyy nopeasti pääsemään siihen ytimeen. No tuolla käytettiin niitä Google-saitteja, ja sitten keskiössä heillä oli sitten se, että tämä tekeminen ja työvaiheet, koska oli kysymys tästä osaamisen osoittamisesta. Eli kun nämä henkilöt meni, sanotaan, vaikka asiakaspalvelutilanteita oli siellä, mitä haluttiin dokumentoida. Eli miten sä vaikka ruotsin kielellä tai englannin kielellä tai yleensä ottaen asiakaspalvelutilanteessa toimit. Ja nämä opiskelijat on myöhemmin menossa sitten harjoittelemaan. Niin nämä vaiheet, se työn tekeminen ja työvaiheet oli ne tärkeät asiat. Vielä siitä, että sitten nämä työnantajat sanoivat siitä, että on paljon jotenkin antoisampi oli katsoa sitä, että jos ruotsinkielestä lukee todistuksesta tyydyttävä, niin se ei niin kuin kerro yhtään mitään, mutta jos on video, jossa sä olet asiakaspalvelutilanteessa, niin se kertoo hirveän paljon enemmän, että millä tavalla sä toimit siinä tilanteessa. Ja haasteeksi kaiken kaikkiaan jäi tämä sitten, että julkinen vai ei. Pääseekö sitä kaikki käyttämään vai ei? Ja se liittyy just sitten tähän kirjautumiskäytänteihin. Ei tästä sen enempää. Tämä artikkeli löytyy tuolta sitten täältä alta.
No sä, Merja, jäit suurin piirtein siinä, kun tipahdit, niin tuohon UDL:ään. Eli voitaisiko tehdä sillä tavalla, että meillä kaikilla nyt on, meillä on se linkki sinne sun pretsiin, mutta et ota sitä jakoa, koska se näytti nyt äsken aiheuttava ongelmia, niin jokainen katsoo täältä omalta koneeltaan siitä, niin jos kerrot siitä UDL:stä siitä eteenpäin. Mikrofoni oli muutilla. Kuulitteko te ne eri vaiheet siitä kuitenkin siitä UDL:stä, Universal Design for Learningista? Ei mun mielestä, eli suosittelin vaikka siitä kertausopintoja äiti, jos se nimittäin pätki jonkin verran se sun puhe koko ajan silloin. No niin. Ihan pieni hetki. Niin, eli Universal Designissa on niin kuin kolme. Siinä on siis kaiken kaikkiaan 9, niitä on vaihtelevasti, riippuu siitä, että mistä puhutaan, mutta lähtökohtana on se, että pääasiassa ikään kuin 3 sellaista periaatetta, eli tarvitaan monenlaisia keinoja motivaation ja kiinnostuksen herättämiseen, eli joku liittymä siihen omaan maailmaan, kenestä sitten sanotaan opiskelijoiden maailma, että jos sä haluat saada opiskelijat kiinnostumaan jostakin asiasta, niin siinä pitäisi olla useammanlaisia heti siinä alkuvaiheessa, kun innostetaan opiskelemaan. Eli se syy, minkä takia mä haluaisin oppia tuota asiaa, mitä se mulle tuo. Useammanlaisia keinoja, ei vain pelkkä kirjoitettu tekstipätkä. Ja sitten kun taustatetaan sitä asiaa näin opettajankin näkökulmasta, niin se tiedon esittäminen useammalla tavalla, ei vain niin kuin sellainen, tiedättekö, tekstiä kalvolle, se on siinä. Vaan siihen voidaan hyödyntää just esimerkiksi pientä videoa, vaikka tehtävän anto voitaisiin tehdä vaikkapa sillä tavalla, ja samaten näitä taustatuksia, että siinä on niinku, ihan PowerPoint-esitys, mutta lisäksi siellä on esimerkiksi puhuttu taustalla. Ja samaan aikaan se kenties tulee vielä tekstinä siinä näkyville, sinne ruudulle. Niin siinä tieto esitetään useammalla tavalla. Taustalla on vielä visuaaliset kuvioinnit. Ja tehtävän antoihin useammanlaisia tapoja, millä ilmaista omaa osaamista. Eli meikäläisen maailmassa se oli hyvin tyypillistä, että okei, tässä on paketti kirjoja ja tuossa on esseet, teet niistä esseet ja se on siinä. No, mulle, jolla ei ole oppimisvaikeuksia, niin se ei tietenkään ollut ongelma, mutta kyllä mä katsoin sivussa kavereita, jotka taisteli aika paljon semmoisen asian kanssa. No, siinä olisi voinut esimerkiksi antaa tällaisia ideoita, että riippuen siitä, mikä teema se on, niin että voi mennä haastattelemaan asiantuntijoita ja dokumentoida esimerkiksi äänitteenä, jopa videona, ottaa ehkä kuvia sinne, niin kuin useammalla tavalla tehdä sen tehtävä. Siihen tulee niin kuin rikkautta. Ja sitten oli mulla tästä vielä, että sitten tästä. Sitten kun me tehdään multimodaalisuutta ja UDL:ää, niin se tarkoittaa, että otetaan huomioon tämä myöskin näissä työkalujen, oppimistyökalujen suunnittelemisessa ja niissä, mitä sinne valitaan, kurssisisällöissä, oppimisympäristöissä, oppimistehtävissä ja sitten kun kaikki vielä dokumentoidaan sinne e-portfolioon, mistä Tarja-Leena tuossa puhui, että kaikissa näissä niin tämä toimisi. Ja parhaimmillaan niin se multimodaalisuus on sitä, että se informaatio on paketoitu useaan muotoon ja että se jaetaan usealla kanavalla. Ja on monenlaisia mahdollisuuksia olla vuorovaikutuksessa laitteen kanssa. Ja se tarkoittaa sitä just, että jos mennään ajassa taaksepäin siihen hetkeen, kun tietokone keksittiin ja kaikki toteutettiin silloin näppäimistöltä, silloin ruvettiin miettimään sitä, että voisiko olla muita tapoja olla vuorovaikutuksessa tämän tietokoneen kanssa, sen tiedon kanssa, kuin pelkästään siellä näppäimistön kautta. Ja sitten tuli hiiri, sitten on tullut kosketusnäytöt, puheella ohjaaminen, on tullut katseella ohjaaminen, tai pään liikkeisiin hiiren kytkeminen, eli ja uusimpana sitten aivoaaltoihin kytkeminen. Siinä on hyvin paljon erilaisia mahdollisuuksia, jotka tulee just tästä multimodaalisista ominaisuuksista, eli sitä voidaan varioida.
Vielä sitten tämä data siellä takana, eli tällä hetkellä myöskin se, siinä on paljon automaatiota siinä vuorovaikutuksessa. Eli vaikka ne teistä, jotka käyttää WhatsAppia, vaikkapa englanninkielistä WhatsAppia, ja kirjoittelee sinne tekstejä, niin se oppii teidän tavan tuottaa tekstiä, ja sinne tulee sitten oliko mitä Tarja-Leena laittaa? Oh, ei. Niin sinne saadaan vielä nopeutettua sitä tiedon prosessointia. Eli kun siellä data pyörii takana ja se kerryttää tietoa sun profiiliin, niin tiedon käsittely ja tuottaminen on paljon nopeampaa. Ja tosiaan tietoa voidaan tuottaa tekstin lisäksi kuvina, videoina, äänenä ja jopa kosketeltavina merkkeinä. Esimerkiksi sokeilla on olemassa tällaisia näppäimistöjä, joissa on niinku pistekirjoitukset. Ja myöskin kun se teksti tulee, niin ne tulee kirjaimina sinne sormenpäihin. Pistekirjaimina. Ja tuo rikastaminen, yhdenvertaiset mahdollisuudet tiedon saavutettavuuteen ja sen esteettömyyden huomioon. Kaikki se mahdollistuu tuon multimodaalisuuden kautta, kun hyödynnetään niitä monimuotoisia ominaisuuksia. Ja näin me saadaan eri tavoin tietoa omaksuville, ymmärtäville ja tuottaville henkilöille paremmat mahdollisuudet informaation tulkitsemiselle, tuottamiselle ja oppimiselle. Haluatko Tarjalla, että mä jatkan tästä edelleen vai Jatka vaan, koska me käytiin jo sitä keskiosaa, käytiin jo niitä työkaluja. Ja... Kävitellä. Joo, okei. Kyllä. Tässä on nyt tiivistettynä sitten se, että täällä mitä se oppiminen on. Eli niille, jos on erilaisia, niin kun on erilaisia oppimistyylejä ja sitä, että tuntuu, että mä opin parhaiten kuuntelemalla tai että mä opin parhaiten sitä, että mä sekä kuulen että näen, tai sitten mikä se onkin kenellekin se tapa, niin tämä multimodaalisuus tarjoaa itse asiassa kaikille jotakin, että voidaan mahdollistaa se. Sä voit hakea sen, mikä on sinulle paras tapa. Sitten niillä, joilla on erityisempiä haasteita tai vammaisuutta, niin heille voidaan mahdollistaa tämä saavutettavuus, yhdenvertaisuus. Ja sitten vielä nämä 2000-luvun haasteet, niin kuin oppimishaasteet, mitkä on asetettu sekä Unescon että EUn tasolla, niin siihen liittyen voidaan rikastaa oppimista, oppimisprosesseja ja niitä tuotoksia. Toi, mihin sitä äsken puhuttiin, niin mikä oli Tarja-Leenalla siinä toi vaikeista vaikeimmille tehnyt, niin tässä on muun muassa sellaisia multimodaalisia työkaluja, joita kokeiltiin tuolla Kiipulan ammattioppilaitoksessa. Nämä kaikki työkalut saatiin toimimaan. Joissakin oli haasteita, mutta samalla saatiin näkyä, että mitkä on ne haasteet itse kenellekin. Eli tämä on niin kuin varsin sellainen toimiva juttu, tämä multimodaalisuus. Ja sitä mukaan, kun näitä työkaluja kehitetään enemmän ja enemmän saavutettaviksi, niihin lisätään multimodaalisia ominaisuuksia ja ne toimii kaikille. Ja multimodaalisten kuuluu se, että ne pitää toimia helposti ja ymmärrettävästi. Mä en tästä nyt käy sen enempää kuin esille, mutta menen sitten näihin multimodaalisiin tehtävänantoihin. Niin perinteinen PowerPoint-esitys on se, että meillä on kuvia ja sitten me puhutaan siihen päälle. Ja haasteena silloin tietysti on se, että jos sä katsot esimerkiksi jälkikäteen sitä, niin kaikki se, mitä siinä on muuta puhuttu, niin sä et siitä tiedä mitään. Jos me tehdään sitä samalla multimodaalinen video, jossa niin kun esitetään sitä, mutta lisäksi tulee teksti sinne slaidien päälle, mitä sä puhut. Sinne tulee niin kun teksti, sinne tulee taustalle sun puhe. Ja lisäksi siinä on ne visuaaliset kuvat, eli kaikki nuo elementit täydentävät toisiansa. Ja se on silloin ihan erilainen siinä tehtävänannossa. Sitten jos katsotaan näitä, miksi kannattaa käyttää multimodaalisia tehtävänantoja, niin tämä on Taina-Juurakko Paavola meillä tästä ruotsin kielen opiskelusta, niin
veti itse asiassa useampaakin projektia. Ja siellä ruotsinkin on meillä ollut niin kuin sellainen, mihin opiskelijoiden eteneminen tökkää. Niin nyt kun käytettiinkin multimodaalisia tehtävänantoja, sellaisia, että opiskelijat sai käyttää erilaisia keinoja, eli se ei perustunut pelkästään siihen tekstiin, kirjoitettuun tekstiin ja luettuun tekstiin, vaan opiskelijat sai niin kuin käyttää monipuolisesti, tuoda näkyville omaa osaamistaan. Ja se ensimmäinen asia oli se UDL:n ensimmäinen aspekti, eli se motivaation herättäminen niin, että tämä nuori, kuka nyt opiskelee ruotsia tai vaikka olisi ollut aikuisopiskelija, niin hän pääsee heti niin kuin kiinni siitä, että mä voin osoittaa, okei, mä voin mennä vaikka leirille, tai sanotaan, että jos vaikka harrastaa retkeilyä, niin menee retkeilemään ja sen kertoo koko ajan ruotsinkielisillä sanoilla sitä, mitä hän tekee ja miksi hän nauttii tästä tekemisestä. Ja tästä saadaan niin kuin yksi tuotos, joka kertoo hänen harrastuksista, kertoo hänestä itsestänsä, niin sinne portfolioon tällainen oma osuus, esittelyosuus. Sitten ne tuotokset, mitä syntyy, niin opiskelija voi tosiaan liittää portfolioon ja hän pystyy edelleen niitä hyödyntämään koko elämänsä ajan työnhaussa, opiskelupaikan hakemisessa, harjoittelupaikoissa, mihin ikinä sitten tarviikin. Ja tosiaan niin kuin se ruotsin kielen osalta, niin kyllä sellainen portfoliossa oleva video kertoo sinusta paljon enemmän kuin se numero tyydyttävä, ruotsi tyydyttävä. Ja sitten se lisää opiskelijoiden innostusta. Opiskelijat todellakin motivoitu tekemään paljon enemmän kuin aikaisemmin, näkemään vaivaa, ja oppimistulokset oli silloin parempia. Ja tietenkin se, silloin, kun sä prosessoit sitä monella tavalla, niin silloin se on pysyvää sinun niin kuin mielessä, se, mitä sä oot oppinut. Eli tavallaan se niin kuin on kaikin tavoin hyödyllistä. Sitten opettajien kannalta vielä kiinnostava asia, mitä siellä tuli esille, on se multimodaalinen palautteen anto. Eli kun jokaiselle opiskelijalle pyritään antamaan henkilökohtainen palaute, niin se, että sä kirjoitat sen kaiken, niin se on valtava määrä aikaa, mitä siihen menee. Niin me voidaan myös tehdä se sillä tavalla, että me annetaan äänipalaute tai videopalaute. Ja samaan aikaan opiskelija voi mennä niin kuin läpi sitä omaa tekstiänsä, mitä siellä on. Ja se nopeuttaa sitä prosessia. Meillä on täällä mukana Saara. Ja Saara oli jo aikaisemmin mun kanssa tästä tematiikasta käsittelemässä. En tiedä, miten Saara, ootko kuullut palautetta sieltä teidän porukoilta, että kuinka siellä on otettu käyttöön palautteen annossa nyt videoita. Pystyykö Saara sinne kirjoittamaan tai? No moi, joo, jonkin verran on annettu videomuotoista palautetta, mutta ehkä pääosa vielä kirjallisena, mutta tämä on kyllä semmoinen teema, joka meitä kovasti kiinnostaa, että pyritään sitä. Joo. Joo, kyllä sitä paljon nopeammin puhuu kuin kirjoittaa, kyllä se vaan tosiasia on näin. Ja ehkä opiskelijoilla on semmoinen olo, että on niinku, tavallaan keskitytty häneen, kun opettaja vaivautuu pitämään tämmöisen pikkupuheen hänelle. Ihan totta, joo. Se on kyllä totta. Aivan. Hieno havainto. Joo. No nyt summa summarum, jos mä nyt sitten vedän yhteen tämän viimeisen slaidin, niin tästä multimodaalisuudesta ja oppimisesta, ja tuo Tarja-Leena pääsee sitten vielä jatkaa, niin kysymys on tosiaankin siitä, että on monenlaista älykkyyttä. Jokaisella meistä on erilaisia vahvuuksia ja heikkouksia. Erilaisilla älykkyyden osa-alueilla. Joku on kielellisesti lahjakas, joku on matemaattisesti, joku on visuaalisesti ja niin poispäin. Ja silloin niin kun se, että sä voit hyödyntää sun monenlaista älykkyyttä, me ollaan niin kun kombinaatio erilaisia ominaisuuksia, niin sillä sitouttamisella, sillä tehtävän annossa, sillä, että esittäminen, sen aineiston esittäminen useassa muodossa ja sitten mahdollisuus tarjota niin kun usealla tavalla oppimistehtävien ne annot, niin silloin toteutetaan tätä Universal Design for Learning-näkökulmaa, ja sitten myöskin tämä saavutettavuusaspekti tulee siihen mukaan. Eli
opiskelijat pääsevät käyttämään omaa lahjakkuus- ja oppimispotentiaaliaan parhaalla mahdollisella tavalla. Ja sitten näin, kun me suunnitellaan ne oppimisympäristöt ja materiaalit, otetaan niissä huomioon se, että kaikki, että se on kaikille opiskelijoille saavutettava. Niin siinä on oikeastaan kiteytettynä nämä multimodaaliset asiat. Multimodaalisuus tosiaan sitten työkaluissa, se on ominaisuuksia, joilla voidaan rakentaa erilaisia kombinaatioita sille, että se informaatio on useammassa muodossa saavutettava. Omalta osaltani, no niin, Tarjalle, ja sä päästet jatkaa, ja tuota, me voidaan... Itse asiassa tämä oli tässä. Kysymyksiä. Okei. Eli yhteenveto tuolla, minkä sä te esitit silloin aikaisemmin, niin oli tarkoitus, että se on meillä lopussa, mutta se oli tuolla välissä. Niin olisiko teillä kysymyksiä, laittakaa chattiin kommentteja tai pyytäkää mikrofonia. Siellä oli, sillä alussa just oli ainakin muistan, että oli tosiaan se, että erikoislääkärikoulutuksesta, niin se, että meillä on tosiaan kanssa tuolla sosiaali- ja terveyspuolella, niin tosiaan se eettinen puoli on se, mikä on se haaste näissä videoiden tekemisessä, mutta ne tarjoaa tosiaan loistavia mahdollisuuksia dokumentoida tuota tietoa. Joo. Ja englannin opettaja Tero siellä. Saitko Tero minkälaisia ideoita? Onko Tero lähtenyt pois? Tero on lähtenyt pois. Okei. Maija-Riitta kirjoittaa. Maija-Riitta tosiaan kirjoittaa. No niin, sieltä on tullut ideoita ainakin varhaiskasvatuksen opettamiseen. Mahtavaa. Joo, se on alusta, tavallaan se tuntuu, että se on työlästä. Mutta sitten kun siihen, tavallaan kun sitä tekee useamman kerran, niin se muuttuu aina vain helpommaksi ja helpommaksi. Ja tosiaan tuolla avustavan teknologian verstaassa on yksityiskohtaisia videoita, joissa opastetaan, miten sä voit. Eli jatkan Merjan lausetta, eli yksityiskohtaisia videoita, yksityiskohtaisia ohjeita. Eli tuosta löytyy Niina jakaa tuon materiaalin teille, niin sieltä löytyy tuo linkki myös HAMKin sivulle. Kiitos Maija-Riitta. Ja kiitokset Tarja-Leenalle ja Merjalle. Hienosti me päästiin loppuun saakka, vaikka tekniikka ei nyt laisinkaan ollut tänään meidän puolella. Pahoittelut näistä pienistä kompuroinneista, mutta hyvinhän tämä saatiin pakettiin. Ja kiitoksia kaikille osallistujillekin. Mä laitan tuohon chattiin vielä tuon meidän Poluttamo-hankkeen webinaarikalenterin linkin. Eli meillä on vielä tämän kuun puolella tulossa muutama muukin webinaari, eli muun muassa vertaisvalmennusta ja oppimisanalytiikkaa opiskelijaprofiloinnissa. Eli kurkatkaa ihmeessä tuonne ja pistäkää kalentereihin päivämäärät. Tosiaan iso kiitos tämän päivän osallistumisesta. Jos vielä jollakulla on kysymys mielen päällä, niin hetken verran on tässä aikaa.